Tässäpä meillä tämmönen ja vähän pitempään ehkäpä autiona ollut talo. Vähän piharanavetta siitä ja onhan tällä rappuset on sortuneet. Ovi on vedetty ruuvilla kiinni. Ikkuna on rikki. Tuosta ikkunasta näkyy se vanha televisio vai radioko siellä on. Radio taitaa olla. Heijastaakohan se vaan tuon. Tiedäpä häntä. Ja se kuuluisa auto, joka ei ole koskaan ajanut tässä. Mutta se ajaa juuri silloin, kun sinäkin olet täällä. Onpas tuosta ikkunasta, jos näkyisi vähän paremmin sisällä. Sitten koko kylän auto tullonkin. Sammuhan aikaan. Tai joku tipauttanut ikkunan. Siitäpä nähdään sisälle. Peltikatto on laitettu muutama vuosi sitten, varmaan niin siistin näköinen vielä. Talo on todennäköisesti ehjä. Traktorin rengas on jätetty siihen. Sitten vähän roinaa. Kaikki ovet on lukittu tuommoisella ketjulla ja riippulukolla. Postikin kulkee silloin, kun ei olisi niin välit. Heinä seipäitä on tuolla jemmassa jollakin ollut.
Tästä mun tie läpi pihasta. Sitten on tuo tämmöstä perusharmaata mökkiröistä on täällä. Komiat on ketjut kyllä. Mutta tässä kaikki tällä kertaa ja seuraavalla kerralla.